kuolleen pähkinän haaste. Chili, terve! 2000 tilaajaa ja Death Not Challenge. Se ei polttanut pahasta. Asiasta marmattamani. Otetaan ne loput kaikki sitten kerralla. Minä olen Chili Ile ja ei se polta pahasti. Mikään ei riitä. Chili Ilellä on uusia pähkinöitä. Tänä lauantaina livenä YouTubessa Chili Ile laittaa pähkinöitä suuhun. Kolme toista miljoonaa skovilla. Ja se polttaa pahasti. Voi vittu mitä paskaa sitä joutuu spiikkaamaan. Eikö se satana keksi enää yhtään parempaa keinoa kerjätä mitä näyttökertoja? Oho, oli äänitys päällä.